Ihmiset ovellukset, paskaperseet hakkaa, kunnes mullassa makkaa. Lasku varjoilla talot heti valtaa, kamat kolmosen reppuun pakkaa. Siltaväijytykset, drive-by shooting teilaukset, yliajat, molotovin liekit ja pannukumaukset. Granut, mortariiskut, sevurit, boksaukset. Hankinnasen osan parhaimmat, kaavaperät ja zoomit tarkimmat. Pitkät lippaat, piipuk ja taktiikat, OK ja KK takes, yeah. Reppuun kolmosen sujauta lukuiset tarvikkeet, ammukset ja kiteet. Riittääkö kuulat ja heitennäiset? Tuutko nostaa ylös? Heitäpä jos savus ylivoimaa, vihan kanavoimaan kanaa kohti ja sen yli koitan. Räjähtävät ajoneuvot, savuavat romut, röllin pöläyttelyt, tarvikkeella kalastelu, knokkaus alkuun ja viimeinen droppaus. Käy siis tänne, emme pelkää, käydäpä vaaraa, ylivoima vastaan, tiimimme uhka rohkeaa, riskit kohtaa alinamaan. Miehet erityisjoukkojen nuppiniskaiset, kantajat varallisten aseiden, ilmavaivat liiderissä silminä taivaan tietoa tiimille tuottaa. Alueen pienen ringin näen porsat siniseltä nitistän syke nousevaa miehen erityisen paikan nojamin nimäähän kodikseen suloinen pakko käynnistää sanitaation. Pian paska perse puhdas on.